Ismo Laitala. Hei! Mene takas pampumaan ja soittaa tätä neekerimusaa. Mene sinne, mistä on tullutkin. Tuommois paskaa pysty juoraa äkkikään. Mitä jos lähdettä vähän? Takahuoneeseen. Mene sinä vittuuta paskan tärkein asentees kanssa. Tyttö nyt hiljaa. Peit irti senkin pervo. Mitä sä käyt naiseen käsiksi? Pitääkö opettaa tavoille? Tietääkseni. Ossi kans. Tarvitsetko kohta pitää tauon? Okei, no mä pyydän Dania sit siksi aikaa puikkoon. Elämä jatkuu. Missä? Ja teillä se on vielä edessä. No ei todellakaan. Rakkaat lapset, todella hyvää syntymäpäivää. Tyttö nyt hiljaa. Ja mun? Omeita lihaksi. Ei. Avaa! Ismo Laitala. Kärpänen. Takahuoneeseen. Ja kokolia. Ossi. Ismo, mitä sä nyt oikein? No just nyt meillä on vähän tiukkaa, mutta heti Ossi. helpottaa saatte molemmat mennä kokolia kaupalle. Seksi. Sä pääsit sitten ihan eka mun kyytiin. Veitsien ja partakoneen terien piilottelua vai? Takahuoneeseen. Okei, hei. Me jätetään teidät juhlimaan. Mut hillitysti. Me tullaan sit takaisin joskus aamuhävärissä.